Moi! Mä oon tänään saanut mun keittiön vieraaksi Jari Letku-Leskisen. Ja varmaan Jari paljastaa myöskin sen, että mistä toi Letku lempinimi johtuu. se ainakin mulle on mysteeri. Ja Jarin kanssa paljastetaan vähän myöskin sen ruokatottumuksista ja ajatuksia ruoasta. Ja me valmistetaan tässä samalla riisiä ja kanaa, mutta se riisi ei ole riisiä, vaan se on kukkakaalia. Ja kana on kanaa kuitenkin. Yes. Eli vähän semmoinen vähän hiilarisempi versio riisistä ja kanasta. Ja itse asiassa se riisikin tehdään vähän risottomaiseksi. Eli kevyempi versio Jarin ehkä normaalista ruuasta. Vai mitä sä oot niin kuin normaalisti syöt nyt? Sä oot ilmeisesti dietillä. Joo, dietillä ollaan ja kilpailuja, mitä tätä enää onkaan. En edes muista kuinka pitkä aika, mutta tosiaan kyllähän se kanaa ja riisiä kuuluu päivittäiseen ruokavalioon. Ja siinä menee kaurapuuroa aamulla ja jauhelihaakin menee vielä. Kyllä se perus riisi, kana ja vihanneksia menee kyllä tosi paljon myös siinä ohella. Ja tosi värikkäästi ja laidasta laitaan. Joo. Onko se itse asiassa mä voisin antaa nyt sun tätä ruvetaan valmistamaan vaan saman tien. Eli vedä se tuommoisiksi nupuiksi. Laitetaan toi kukkakaali ensimmäisenä tuommoiseen blenderiin sillä, että siitä tulee vähän semmoista riisimäistä. Et vedät sen vähän niinku nupuiksi ja kato, veitsi on tässä vieressä, niin siitä nupuiksi. Vaan. Huomaa, että mä oon laittanut ennenkin salaattia. Joo, mutta sitten semmoisiksi niinku vähän... Kuinka isoksi nupuksi haluaisit? No vähän semmoisiksi... No. Kato. No. Onko se liian iso? Joo, siis semmoisiksi niinku... Tän kokoisiksi. Kato joo, no niin. Tästä nyt rupeaa lyyti kirjoittamaan. Mutta niitä voisi laittaa saman tien itse asiassa tänne. Tämä joutuu varmaan parin otteeseen laittaa, sitten tulee sen verran paljon. Mutta kerro siinä samalla vähän niinku sun niinku muuten noista ruokailuista, että onko se niinku, mä tosiaan kuulin, että mä vähän lunttasin etukäteen, me ei Jarin kanssa tunneta ollenkaan. Joo. Salilla nähdään joskus, mutta mä vähän kyselin sun tuttavilta sun ruokailusta ja sanoin, että sä oot kova laittaa ruokaa, että sunnuntaisin niinku siellä uuni käy kovasti ja siinä valmistuu niinku isommallekin porukalle ruuat. Kyllä, meillä on Mepan kanssa ollut puolison kanssa tapana tosiaan laittaa ruokaa kerran viikossa. Pyritään tekemään niin sitä viikon ruuat valmiiksi ja pistään ihan niin kuin arkkupakasti löytyy mun toimistostani. Niin siinä se pakastaa, että saattaa mennä 30kin kippua sinne riisikanaa, jauhelihaa, patattia, seipiä. Eli ihan näitä päivittäisiä ruokia, mitä menee dietillä ja offillakin. Siis te valmistatte niinku, boksitattekin kaikki ruoat? Kyllä, meillä on Tupperware. Pitäisi sponsorina olla. Siellä on kyllä kippoa löytyy ja onneksi on arkkupakasti, se on kyllä niinku helpottanut. Varsinkin dietille, jos on pitkää päivää tekee töissä vaikka ja sitten lähdetään koti-illalla. Niin siis sä teet töitä dietilläkin? Joo, kyllä. Pitää sitä ansaita leipänsä. Harvinainen, että ei lopu niinku koko elämä siihen, että dieetti alkaa. Ei todellakaan. Siihen mä haluan, siihen pisteeseen se meneekään koskaan. Että ihan loppuun asti tätä viimeisellä viikolla varmaan 3 viimeistä päivää jätän tekemättä sitten ohjauksia. Että aika hyvä. Pitää pystyä siihen mun mielestä yhtä aikaa. Joo. No mutta kyllähän se safkasta varmaan niinku pitkälti. Sulki on varmaan kalorit sillä suht korkealla kuitenkin, että jos ei sitä niinku ihan pyhällä hengellä jaksa varmaan vetää kuitenkaan. Ei, ja sanotaan, että tähän ajankohtaan nähden en ole koskaan näin paljon pystynyt syömään vielä siihen kondikseen nähden, niinku, että tosi korkealla on vielä hiilarit on niinku reilusti. Ja no, kuka nyt on se sanomaan, että onko se kunto sitten hyvä vai ei, se nähdään lavalla, mutta niin, on saanut kuluttavia reenejä tehtyä ja hyvin jaksanut ohjata ja tehdä töitä muutenkin, niin se on tosi kiva juttu, että virtaa riittänyt. Ei ole semmoinen, sanotaanko zombifiilis ollut, mikä jos aiemmilla dietillä on ollut. Aivan, joo. Eli kun ollaan vähän niin kuin jopa alisyöty liian vähän syöty, tarpeettoman vähän. Joo. Teet sä itse niin kuin kaikki noi dieettissä? No nyt mä oon itse oikeastaan ollut kyllä
kaikkien diettien. Että nyt en osaa niinku itse näyttääkö se muuten ihan hyvältä? Joo, se on... Nää näyttää tosi hyvälle. Yes, hyvä. Mut nyt pitää niinku tää on vähän pieni tää mun juttu. Meni vähän yli äyskäri. Joo, otetaan niinku eli tommosiksi niinku tällaisiksi snadeiksi nupuiksi. Tän voi vetää muuten sitten ihan blenderin kanssa tai sitten sauvasekottimella vaan. Tai sitten raastin on hyvä kanssa tuolla isommalla terällä sitten, mutta säästetään Jarin käsiä vähän nyt, niin päästä raastaa kyllä juustoa siitä niinku saman tien tästä, että ei huilita niinku välillä. Eli tätäkö lähdetään raastamaan sitten? Joo, avaa se vaan. Jari ei tätä juusta näyttää. Tämäkö on se juusto? Joo, mä oon vähän samanlainen. Että... Mä tunnistan tämän kanapaketin erittäin hyvin. Se on kana, joo. Joo. Sitä menee paljon. Joo. Paljon sä muuten syöt nyt tällä hetkellä, jos jotain lukuja? Ei tarvii niinku ihan kaikkia salaisuuksia. Kyllä ei ole mitään salaisuuksia. Siis, nyt on aikaan kalorivaihtelut on käyty silleen, että te kerta viikkoa tankkaa laskematta kaloreita joka sunnuntai. Joo. Eli niitä menee aika huolella. Joo. Mitä se tankkauspäivä niinku pitää sisällä? Onko se niinku samanlaista vai onko se semmoista? Kyllä se on se perusriisi, ei mitään herkkua, mitään niinku roskaruokaa ei mene, vaan se on enemmän hiilareita. Joo. Nyt jotain hampaten käyttämään. Tai sitten asetta. Mutta siis enemmän vaan hiilaria tosiaan, ei mitään niinku epäpuhdasta hiilaria, vaan riisihiutaleita, maishiutaleita, riisiä, bataattia. Kyllä sinne saattaa aamupuuroon mennä hilloakin silloin sunnuntaina. Mutta tosiaan, että sanotaan, että ei ole outo, jos menee se kilokin riisiä sunnuntaina alas, että se on niinku aika määrä jollekin, mutta ei ole itselle mikään ongelma se kilo riisiä sunnuntaina. Sitten voit vaikka joku semmonen tommonen viipale riittää suurin piirtein, eli laitetaan tähän niinku... Laitetaan Jarista eli poikkineen. Kaikki menee. Mä haluan nähdä tuon kanan, miten se menee sitten niinku... Siis podilaasta. Niin sit letkuasiasta niinku tuli niinku... Sen voisit niinku tässä nyt kertoa tässä välissä. Taisi on Sirenin Mike sen dietillä, jos ensimmäisen kerran mainitsi, kun oli suonet niin pinnassa käsissä, tuppa aina loppudiessa viimeistään tulemaan. Niin... No ei ne nytkään hirveän piilossa näytä olevan kyllä. No on ne pikkasen tulossa pintaan. Niin ihan noista verisuonista niin tuli se sana letkuleskinen, mitkä kyynärvarsissa haukset varsinkin pilkottaa vähän herkemmin loppudietissä. Joo. Okei. Mutta siis tosiaan te valmistatte niinku ihan siis koko viikoksi. Joo, siis pakastatteko te sitten ne safkat siis vai? Se menee kyllä osa menee nyt pariksi päiväksi jääkaappiin. Joo. Se pakkanenkin pakasti. Ja me syö niinku samaa safkaa sitten. Joo, siis samoja ruokia, niin pienempiä annoksia. Ja silloin ehkä vähän enemmän kuin kalaa, kun mulla on vielä pikkasen enemmän syönyt. Vielä on jauheliha, mutta sekin on vaihtumassa vielä. Joo. Melkein täysin tuon kalaa. Ja kaloreista kysyy tosiaan, missä nyt liikkuu, niin sanotaan, että se on 3 ja 4 tonnin välissä, että kalorit vaihtelee, että alinpäin tuo 2900, joku jalkatreenipäivä on 4 tonnia. Joo. Ja selkätreenipäivä lähempää sitä 4 tonnia. Okei. Vielä tässä vaiheessa, että se on aika paljon vielä. Joo. Tämä on suhteellista tietenkin. Siihen ei ole laskettu sit mitään niinku treenijuomia tai tollasia mukaan? Vai onko? Palarin mä lasken siihen mukaan ja ennen treeniä mitä aminohappoa menee, että niistä tulee sitä jonkin verran. Joo. Ja kyllä ne kaikki lasken, mutta rehut on semmonen, minkä mä oon pyöristänyt oikeastaan, että rehuissa tulee noin tietty määrä, mitä mä oon laskenut siitä, mutta ihan niin pilkun tarkkaan en lasken niistä kaloreita. Joo. Mutta muuten kaikki on kyllä Excelissa ylhäällä. Okei, joo. Sä oot kyllä tosi tarkka. Pikkulinnut tai iso Pasi. Joo, mä saatan kuulla. Kertoi myöskin, että sul tosiaan sä et ole niin tarkka myöskään niin sitten sen kanssa, että missä muodossa se ruoka niin sanotusti menee alas, että jos se kroppa sitä vaatii ja aikataulu on justiin se, että silloin syödään, niin se menee vaikka niinku vähemmän lämpimänä. Eli kerropa siitä. Joo, tässä on muutamia, itse asiassa useampia hauskaa juttuja ollut tuon ruokan suhteen, kun on ollut lähdössä jonnekin reissuun tai katsomaan kisaa kulttuuritalolle, niin siellä on ollut aamulla pakastimesta otettu kanariisikippuja. Ei se ole ehtinyt mihinkään sinne sulaan, niin
Sua syöty sitä jäisenä katsomosta. Tiiliskivenä syöty siellä alaspäin. Just. Ei siinä mitään. Joo. Ei nyt sillä, että voi hirveästi ylpeillä, mutta on se aika koominen tilanne. No joo, kyllähän se kertoo niinku tietyllä tavalla myöskin omistautumisesta sille niinku asialle sillä, että Joo. ja niinku, ei ole mun mielestä niinku, tässä on pari ihmistä on sellaista ollut vieraana, jotka tässä on parikin ihmistä ollut sellaisia vieraana, jotka niinku taas haluaa, että ruoka valmistetaan just silloin ennen kuin se syödään. Ja ei siinäkään mitään, että mä niinku aina sanon, että kukin niinku tällä tavalla ja jollekin se on pelkkää polttoainetta. Sulle se varmaan on tietyllä tavalla pelkkää polttoainetta, mutta sulla taas silti se laatu on kuitenkin niinku se, että tiedätkö, on. Mahdollisimman puhdasta ruokaa aina. Mausteet aina oikeastaan tälläkin käytä, kun vatsakin on niin herkkä mausteille. Ja ei ole nimenomaan se polttoaine-sana kyllä kuvaa että tilannetta varsinkin dietillä hyvin, että ei se on vaarallista, että saadaan ne kalorit siitä alas. Niin, eikä jaksa miettiä vaikka hirveästi. Ei. Hei, sä voisit nyt vetää tästä näin niin kuin tällä, mä voin näyttää, näkyykö kamera, niin, niin täällä mun vehkeellä niin tehdä tämmöistä niin painaa tossa sillä, että on tämmönen pulssitoiminto, niin ei tarvitse kovin montaa kertaa tehdä, niin se tulee vielä muutama kerta. Mä teen tän ekan valmiiksi, niin sä voit sitten matkia nuo loput. Yes. No siitä tulee suurin piirtein, ehkä tämmöstä. Alright. Niinku tämmöstä snadia, niinku vähän tommoista riisimäistä raetta tulee siitä. Niin, niin heitetään se johonkin se rae tonne kippoon ja sitten seuraavaa satsii vaan kehiin sitten. Joo. Eli oliko tässä nyt laitat se kukkakaalle tonne äsken? Joo. Kato piti ihan varmistaa kuvaa ja kato, mies pystyi puhumaan samaan aikaan tekemään. Tyypillistä. Joo, aivan. Hei, muuten ootas, mä laitan tän, tää muuten on vaikea laittaa. Vähän parempi, oikea järjestys. Joo, tätä voi muuten vähän pieni. Joo. Kyllä musta vielä kokki saadaan, ei tässä mitään. Joo. Laitatte sitten niinku yhdessä sit silloin sunnuntaisia aina ne safkat vai? Ollaan yhdessä, sanotaan että kyllä se rehellisesti Mervi on tehnyt enemmän tätä ruokia kuin minä suhteessa. Joo. Eli on ollut iso kiitos niin hänelle siitä, että on toiminut kokkina enemmän kuin minä nyt, kun se on, mä oon niin alkukantainen sen ruoalaton kanssa, että se väliin sanoo, että menen tuo pois sitä keittiöstä, että hän ei kestä katsoa. Okay. Mä näin Mepa jonkun semmoisen ihan hillittömän suklaaöverikakun joskus. Niin tykkäätkö sitä makeesta? Silloin hyvin harvoin, että tulee tänne ökläkkalon makeesta. Että ylipäänsä mitään tommosia herkkuja kyllä Offilla tuu kertaviikkoon maksimissaan ja hyvin vähän. Joo. Eli kun ei yksinkertaisesti vatsa ei tykkää yhtään hyvää. Mutta niin. Silloin tällöin joo. Joo. Ja oliko tää ok? Menikö se liian vielä enemmän? Ei, tää on tosi hyvä. Joo. Yes. Yeah. Nyt siis meillä on tää kukkakaali vedetty tämmöiseksi, niinku, täällä ei näistä kannata välittää, mun mielestä ei tarvi olla ruoanlaitossa niin hirveän tarkka. Joo. Niin siellä voi olla vähän isompia käikäleitä tuolta joukossa, mutta ei se mitään. Sitten höyrykääre, platinasilikoninen höyrykääre, joka on ihan mun suosikki, yksi niinku tämmöisen nopean ruoanlaiton ystävä. Tää nyt ei sovi niinku teidän sunnuntai-ruoanlaittoon, koska tästä tulee niinku pieni määrä kerralla. Mutta tää on hyvä oppia uutta samalla. Joo, mä en koskaan tätä nähnyt. Joo, ei varmaan moni olekaan. Siis tänne voi laittaa, niinku, tässä voi, ilman että sä laitat mitään nesteitä, niin sä voit lyödä sinne kanat, kalat, jauhelihan voi kypsentää siellä, kasvikset, siis ihan oikeastaan kaikki. Munakkaalle on oma semmoinen juttu ja sitten voi heittää niinku mikrovaa ja ne tulee siellä niinku itsestään. Se höyryttää, siis sinne jää ne nesteet, että kanastakin tulee semmoinen niinku tosi mehevänä, se pysyy siellä. Mutta me laitetaan kanakin tänne myöhemmin, mutta nyt ensin niinku vedetään tää kukkakaalimuru tänne. Laitetaan, musta tuntuu, että tää yksi juttu riittää melkein tähän näin. Niin se laitetaan sinne. Sitten tähän ei tosiaan tarvii mitään nestettä, koska siitä raaka-aineesta tulee se pieni höyry sinne. Ja sitten vaan kannet kiinni ja mikroon. Alright.
Siitä aloittaa vaikka minuutista, sitten katsoo, että mikä on kypsyysaste ja sitten vaan niin kuin, vähän sekoittelee ja laittaa toista perään. Mutta toi on siis aivan loistava toi kääre. Ja tää uuni, että uunissa on mikro. Niin. Tää on nyt monta asiaa, mitä mä en ole nähnyt vielä koskaan. Joo, ja vielä pyöreä uuni. Niin, ootko nähnyt muuten tämmöstä koskaan? Joo, mä luulen, että se on sellainen kalvosin lusikka, millä käytetään nää Joo, ei. lihaskalvot täällä. Mä näin joku video, kun joku proota hierottiin tällä hauiksi ja kyyneltaipeita, mutta ei taida ollakaan. Joo, ei. Tää on Konu Knife. Okei. Konu veitsi. Mä en tiedä, että aivan. Täällä tehdään viiltoja, niin jos halutaan täyttää joku broilerin file esimerkiksi, tai liha, tehdä sellainen tasku, niin täällä saa sen taskun tehtyä niin näppärästi. Et jokaisen keittiöön tietysti kuuluu tämmöinen. Me siis tehdään noihin broilereihin tasku, mutta se tasku voi tehdä myöskin ihan tavallisella veitsellä, tai Jari varmaan tekee sen näin. Joo, todennäköisesti. Että raakaa voimaa. Joo, silloin kun sitä on, niin sitä voi käyttää. Nyt tää on ihan liian raaka vielä näköjään, että se minuutti ei riitä tämän kokoiseen annokseen. Mutta pyöritellään hetki ja paistetaan vähän lisää. Kukkakaalisit tuoksuu niin ihanalle kyllä. Tää on ihan ok, mutta se on tavallaan kyllä se sienen tuoksu ehkä semmoinen ehkä epämiellyttävä. Kukkakaali menee hyvä, koska sä pääset paistamaan nyt sieniä seuraavaksi. Ei se kyllä. Kyllä mä sen kestän. Tunnet sä muuten, käytät sä minkä verran niin kuin itse tyyliin kookosöljyä tai tällä hetkellä nyt on varmaan 20 grammaa päivässä on kookosöljy, nyt menee tällä hetkellä. Joo. Mites MCT-öljy tai joku niin kuin MCT en oo käyttänyt nyt, että oliivia ja kookosta menee. Kananmunista tulee hyvät rasvat. Tää rupeaa miettimään ehkä sitä, mitä tulee muuta. Siitä lesitiiniä on ottanut myös silloin tällöin. Nyt tällä hetkellä ei ole mukana, mutta kookos, oliivi on ehkä ne mitä on eniten käytössä ollut. Joo. Okei. Mites tuli mieleen noita superfoodeista niin ja kookosöljystä, niin että käytät sä minkä verran itse niin jotain viherjauheita tai jotain? Joo, itse asiassa ne kyllä kuuluu mun jokaisen päivittäiseen, eli tulee noissa nimenomaan Foodinin tuotteet tulee käytettyä kyllä. Joo. Ja aika paljonkin, että siinä on ollut ihan makasta viherjauheisiin, spirulinat, kaikki MSM, tosi paljon. Miten sä käytät, tai miten sä syöt ne sitten? Niin no nyt on vaan blendannut aamulla blenderissä ja mä oon juonut aamupalan yhteydessä puolet siitä, mitä blendaan, ja treenin jälkeisellä aterialla puolet siitä, mitä sen blenderissä on. Siellä on marjat, joku hedelmä, esimerkiksi viherjauhet, taas saattaa olla makaa, MSM. Joskus on ollut vähän liiankin paljon tavallaan yhdessä, on ollut vähän niin kuin liian vatsa, ei ole kovin tykännyt siitä. Mä oon vähän pelkistänyt sitä menytä nyt noitten suhteen, mutta kyllä edelleenkin on käytössä ja pysyy ihan loppuun asti dietilläkin mukana on viherjauheet ja muut. Joo. Superit. Oot sä niinku huomannut oikeesti niistä jotain niinku hyötyä? Tai? Kyllä mä väitän, että siihen niinku yleiseen vireystasoon, siihen ruoan sulamiseen ja miten se niinku vireystaso monesti muuten huomaa sen. Joo, mun mielestä niinku iho, vireystaso, vatsan, suoliston toiminta on niinku selkeästi parempi kuin ennen niiden käyttöä. Käytätkö muuten paljon lisäravinteita? Kyllä, se sanotaan, että pikät on paljon, mutta oikeastaan ennen treeniä, jos mietitään mitä menee, niin olisi arginiinit, glutamiinit, PCA, beta-alaniita, sitruunimalaattia. Ja treenissä on palari, missä on kreatiini mukana, glutamiini. Sinne menee vähän MSM, spirulinaa. Ja muuten nyt tietty lisäravinteet, vitamiinit listalla erikseen, magnesium, zinkit, kalahydraatit. Ja onhan niitä loppupeleissä aika paljon. Siinä niin just kun rupeaa luettelemaan, en mä hirveästi käytä. Perustuotteet oikeastaan, niin mitä mä sanon, että pitäisi kuulua aika monen urheilijan ruokavalioon. Joo. No niin, Jari laitetaan nyt käsittelemään kanaa. Sä voit itse asiassa joko käyttää raakaa voimaa
Joo. taskuun saamiseksi. Tai sitten se, miten täällä tapahtuu, täällä veitsellä, tai sitten ihan normiveitsi kanssa, niin silloin vaan vedetään tosta noin. Joo. Mutta ihan tosta vaan niinku tökätään veitsi sisään, eikä ihan vedetä niinku tonne loppuun asti, vaan sillä, että niinku reilu puolen välin suurin piirtein. Joo. Niin sahaillaan tässä näin tää tasku tälle. Tyrkätään vähän yrttejä tai jotain, mitä nyt keksitään sit sinne sisään. Sinnehän voi laittaa vaikka vuohenjuustoa tai mitä hyvänsä, niinku, tai pekonia tai jotain, mutta ehkä me nyt päädytään noihin yrtteihin. Mutta tämmönen näin vaan. Tää näyttää ihan Joo. Niin sit sinne voi laittaa niitä todella uudelta minulle. Joo, siitä vaan. Mä paistelen tää sillä aikaa, ai niin, mutta se tulikin se kukkakaalio ja sieltä katsotaan missä vaiheessa se on. Mut siis se, miten sä valmistat sitten niin ne kanat tai mepahku, miten nyt valmistaakaan ne, meneekö ne uuniin enemmänkin? Uuniin menee, jotta ei siinä jostain muuta, ne otetaan paketista ja leikataan saksilla pallossa ja laitetaan uuniin. Okei, joo. Pakastetaan, syödään jäisenä tai lämmitettynä. Eli lisätään suolaa tarpeen mukaan. Joo, silloin kun muistat. Paljon sä muuten käytät suolaa nyt? Mä en ole punninnut suolaa, siis mä en hirveästi puntaroinut koskaan dietin suolan käyttöä. Joo. Se on ollut vähän siinä ihan loppuvaiheessa vähän kattonut sen, että se pysyy about samana se viimeinen viikko, ettei ainakaan siinä ole mitään yllätyksiä suuntaan tai toiseen. Että vähän kontrolloi sitä suolan ja veden käyttöä, ettei ainakaan että nyt yhtäkkiä olet herranjumala, mä syönyt puolet enemmän, se kondis muuttuu. Niin. Mutta aina viimeiseen viikkoon asti niin lisäilen joka aterialla, mutta en punnitse. Eli nyt mä leikkasin varmaan sen läpi. Joo, ei kyllä se jälkeen se no ehkä vähän. It can happen. Mutta mä voin sanoa puolustusta, on ensimmäinen kerta, kun mä leikkaan. Niin ihan hyvin. Voi sanoa, että jos piti leikata tasku, niin nyt on reikä taskussa. Tää on tässä yksi todiste, kun mies ei voi pysty puhumaan tekemään samaan aikaan. Sä voit... Mä hetken hiljaa leikata kanan puolen väliin. Tästä tulee erittäin hyvä tasku nyt. No kato. Ei sormea. Kato. Nyt oli aika pieni tasku tuli kyllä siitä. Mahtuukohan sinne yksi basilikan lehti. Mut kyllä se ihan hyvin menee. Kato nyt, tää on niinku ruoanlaiton ammattilainen. Jep. Joo, vähän kun repäset siitä, niin mä pelkään, että se menee halki. Kyllä se liha nöyrtyy tahdon edessä. Joo. Revinkö lisää? Joo. Mites, katsotaan se halkeeko homma? Ei se mitään. Joo. Noin. Okei, no nyt tuli taas tilaa. Tää on parempi tällä kertaa. Joo. Vielä vika. Yes. Mä alan pääsee niin jyvälle tästä hommasta, että tää mä en pysty lopettaa tuolta ollenkaan. Tää palaa. Onko se hyvä? Joo. Mä että se on läpi melkein. No niin, sehän sujuu hyvin. Mites, sä puhuit Mepasta tuossa äsken. Joo. Se Mepa on siis sun vaimo. Kyllä, joo. Olette ollut kauan yhdessä ja Mepakin on ollut lavalla. Joo, se oli viime vuonna ensimmäistä kertaa. Ja on myös tänäkin vuonna myös uudestaan. Sama asia, vaan mennään molemmat. Mahtavaa. Mielenkiintoinen vuosi taas. Joo. Miten se dieetti onnistuu yhdessä? No aika hyvin, siis helposti. Kyllä se on niin, kun te molemmat syötte jäistä riisiä, niin kai se paljon perheriitoja ruoan suhteen. Mepa eikä niinkään jäisenä syö kuin minä, mutta niin se on, ei ole kyllä niinku ongelma millään tapaa se, että kun ne rutiinit ja rytmit on ollut muutenkin niinku offilla ihan samanlaisia ympäri vuoden oikeastaan, niin siinä ei ole mikään muuttunut merkittävästi. Niin se menee omalla painolla. Ei ole mitään. Niin sulla aikaa ei ole niinku semmoista selkeää offia niinku varsinaisesti. Kyllähän sä niinku ainakin mitä mä oon salilla sulla nähnyt, niin sä oot aina niinku aika hyvässä kunnossa kuitenkin. No kiitos, kiva kuulla. Pyrin siihen kyllä olemaan, että niinku pitämään itse semmoista niinku, sanotaan, että näyttäisi ympäri vuoden jollakin niinku urheilulliselta. Joo, just. Siistissä kunnossa. Joo. Oot sä urheilu aikaisemmin, niinku, oot sä aina harrastanut niinku kehorakennusta vai oot sä niinku harrastanut muuta urheilua? Et miten siis sä se on varmasti lähtenyt ehkä niinku urheilun parissa on ollut koko lapsuus, nuoruus ihan pienestä lähtien, yleisurheilua, jääkiekkoa. Mitähän se on tullut kokeiltua karatesta lähtien. Okay. Mutta ennen kun tämä punttihomma alkoi, niin yleisurheilu oli sinne 16-vuotias asti mukana.
kuviossa varmaan siitä 8-vuotiaasta noin. Ja sitten sen jälkeen niin tuli penkkipunneruskilpailuita käyty läpi. Mä kävin 2013 jo penkkipunneruksen SM:ssä Roossa. Siinä sotilaspenkkiskaboja, paitapenkkiskaboja, ties mitä. Ja sitten oli 2007, no 10 vuotta sitten ekat novisi SM:t oli kehossa. Joo. Ja sitten siinä välissä taas olikin neljä välivuotta, 2011. Taisin käydä siinä välissä vähän penkkaamassa myös. Ja nyt on asunut pelkkää body. Joo. Onko sun mielestä niinku sitten, tai ainakin nyt tuohon, kun tuossa taustaa vasten kun ajattelee, niin tavallaan se voimailu ja kehonrakennus ei kuitenkaan niinku poissulje toisiaan välttämättä, vai onko se niinku... Ei se poissulje, että mun mielestä se on enemmänkin ollut hyötynä siitä, niinku, että saa semmoista yleisjämäkkyyttä niihin liikkeiden tekemiseen niinku, tekemällä tommosia... Voimannossahan mä en ole kilpailut kuin vaan penkkipunneruksessa. Eli mutta nämä perusliikkeiden tekeminen ylipäänsä voiman painotteisesti, mä uskon väittää, että on auttanut siinä kehorakennuksen alkutaipaleella. Että... Miten sitten ketteryys, kun tuommoisia niinku yleisurheiluja ja tällaista taustaa on, niin oot niinku sitä pyrkinyt millään tavalla niinku säilyttää nyt vielä vai en mä tietoisesti ole tehnyt mitään muuta kuin nyt on niinku dietillä tulee noita kuntopiirejä, intervallimäkivetoja ja muita, niin siinä vähän että tulee nopeutta lisääntymään, totta kai kun paino tippuu, niin kyllä se on vähän sähäkämpistä dietillä, vaikka onkin totta kai loppuvaiheessa vähän hitaampi kuin ruokaa niin vähän, mutta niin. Niin on säilynyt jonkin verran, mutta ei ole tarkoituksellista ollut. Joo. Okay. Vielä menee kärrynpyörät ja kiepit. Okei. Sitten nyt kun sanoit ton, niin mä tiedän mitä mä seuraavan kerran teen, kun käsken sut tekee, kun näkyy meijeristä käytävillä. Todista tämä, joo. Katsotaan sitten, että pitää olla vaan ehkä kisojen jälkeen, ettei tule mitään pipiä otsaa. Mä lämmittelen ne olkapätkillä vähän perusteellisemmin. Joo. Hei nyt, no mä voin väistää nämä sienet, koska sä ilmeisesti niistä et niin hirveästi. Kyllä mä kestän. Välitä. No sit sä voit paistaa. Joo. Ja siinä on sipulit samalla, niin no tulee problem. kyyneleitä. Tämä sopii. Eli risottoa varten niin sieniä ja sipuli ja valkosipuli pannulle. Ja sitten Jari pyöräyttelee siitä sen verran, että ne vähän niinku saa väriä. Ja täällä nyt on tää kukkakaali niinku. Tässä kansi mulla olla vähän niinku varovainen, kun tätä avaa. Sieltä tulee aika lämpimät höyryt naamalle niin sanotusti. Mutta tää on aika pehmeetä nyt, että tää saa jäädä niinku ihan snadisti tämmöiseksi niinku al denteksi niin sanotusti. Ja koska se laitetaan vielä kattilaan sit sen jälkeen. Mutta jos käyttäisi tätä ihan tällaisenaan, niin ettei tekisi sitä risottoa, niin tätä voi käyttää niin näin pelkästään myöskin. Tää niinku, alright. Ei tää nyt riisiä ole, mutta niinku tuo näyttääkin melkein hyvältä. Joo. Tää on mun lempiruoka valmistuu, sienet. Mitä kaikki miehet ei nyt tykkää sienistä yhtäkkiä? Se on joku juttu, onko se tuoksu tai joku koostumus tai jotakin siinä ollut. Joo. Koulumuistot varmaan. Varmaan jotenkin liittyy kouluun tai johonkin tosi nuoreen ikään, missä lähtenyt. Joo. Vähän pienemmältä. Ja on porukalla näitä asioita, mistä ei vaan toisen kuin maksalaatikko ikinä pystynyt maksaa koskaan. Vaikka mä rakastan henkilöstä maksalaatikkoa. No varsinkin nyt, vaan herran jumala. Ajatus siitä. No meneekö puolukkahilloilla? Rusinoilla vai ilman? Rusinoilla, ilman muuta. Joo. No niin, mustakin. Vähän raajuustoa puolukkahilloa siihen. Raajuustoa? Joo, se sopii se maksalaatikko. Se olisi kyllä. Se sopii mun mielestä. Ihan mahtavaa. Joo. Mä en olekaan, pitääkin kokeilla joskus tätä raajuustoa. Mulla ei hirveän hyvin noin maitotuotteet. Niin joo, en mäkään enää itse asiassa mitään niin mä syön raajuustoa nyt ollenkaan, mutta jos nyt teillä se kun joulupöydässä on, niin kyllä mä syön, mutta ei kuulu tollakaan ruokavalioon. Joo. Ei vatsa tykkää yhtään. Yes. Päältä. Ne saa vähän ruskistua tollain ja ne pehmenee vielä siinä kattilassa sitten. Joo. No niin, nyt on seuraava. On vähän useampi askel nyt tässä ruoassa niin kuin teidän sunnuntai ruoanlaitossa, mutta katsotaan miten menee. Seuraavaksi niin täytetään noi broilerit
Eli tehdään nyt tämmönen tosi yksinkertainen täyte. Sinne voisi tosiaan laittaa pekonia tai vuohenjuustoa tai tehdä jonkun hienon maustevoin tai jotain tämmöistä näin, mutta vedetään vaan niin nämä yrtit, mä voin nää tässä silputa, niin mulla on tässä persiliaa ja basilikaa. Joo. Ja sitten niin ihan tällainen vaan niinku kohtuullisen hienos. Ei niitä, jos olisi oikein kiire, niin ei niitä tarvitse edes silputa, että ne voi laittaa kyllä kokonaisinakin tonne, mutta tämmöiseksi rouheiseksi silpuksi ja sitten sit vaan sinne voi ripotella vähän mustapippuria ja sitten tuolta suolaa. Tai sitten käyttää niitä kaikkia niinku mausteseoksia semmosia, joo, tässä mä katson. Eli tällaisia valmiita. Näissä on vähän suolaa näissä tämän brändin. Tässä on 30% suolaa, että se kansi ottaa tuossa suolamäärässä vähän sit huomioon, mutta voisi ripotella vähän sinne sisään. Mä voin tehdä tuossa yhden, niin sä saat sitten täyttää nämä sun taskut. Kato, onko toikin vähän niinku, joo. Onko se läpi? Tuosta voisi ottaa niinku tämän veitsellä sillä niinku ton snadisti niinku tänne näin vaan. Mausteethan voi lisätä sitten jälkikäteen, että mieluummin liian vähän kuin liikaa sitten. Ja sitä voi laittaa vähän sitten tuonne pinnalle kanssa, mutta noin. No ehkä me jätetään toi mustapyppuri nyt kokonaan pois, sitten vähän suolaa. Käikäle noita yrttejä sen verran, kun sinne nyt menee. Jotkut laittaa nämä sitten hammastikulla kiinni vielä, jos on jotain semmoisia täytteitä, tietsä, jotka valuu sieltä helposti. Joo, niin sitten hammastikku tosta noin. Mä oon joskus käyttänyt myös tukkapinnejä, kun hammastikut loppu. Mutta tollain noin niinku tökit niihin vähän. Joo. Ja sitten kun laitetaan ne lopuksi tähän, kun mä saan tämän kukkakaalijutun tästä pois, niin laitetaan sitten ne roiskut tänne näin, niin laitetaan siinä vaiheessa vasta siihen pinnalle se suola tai noin mausteet. Mulle opettavainen reissu. Mä saatan tiedä, mitä se maustaminen oikeasti on. Niin joo, sä et käyttänyt paljon mausteita. Ei joo, tää suola näyttää tutulta, mutta kaikki muut on vähän vielä. Mut sä siis syöt niinku kaikki ne sun preppaamat ruuat niin aina niinku samanmakuisina. Joo. Onko sulla monta ateriaa, sulla on semmoista samanlaista niinku päivässä sitten? No nyt oikeastaan tulee, jos on pari kanariisiä, on seitiä riisiä. Nyt tulee kanasta, seitistä, jauhelihasta. On nyt 3 protskun lähteet. Joo. Siinä tällä hetkellä olikin. Ja on riisiä tai bataattia. Joo. Eli mä vähän vaihtelen, että se ei ole ihan niin kuin kiveen kirjoitettu vaan, että ainoastaan niin kuin pelkästään seitiä, pelkästään kanaa. Joo. Ja kyllä siinä tulee ihan niin kuin tähän joka lähteestä päivän mittaan. Joo. Mä näen sen itse hyvänä asiana, että ei ole liian yksipuolista se ruokailu. Niin, joo. Mites ne kasvikset, sä sanoit, että niitä menee aika paljon. Niin... Joo, eli nyt niitä persiliaa tulee käytettyä peruskurkut, tomaatit, tammelehtisalaatit, tankoparsat. Ai tankoparsa on ihanaa. Se on todellakin joo, ja se parsakaali... Se on vaan ihan sikakallista. Se on vielä innoittaa hintasta, joo, mutta tykkään kovasti, että iso kulho lähtee kyllä töihin mukaan salaattia, missä on ihan siis jäävuori tai tammelehtisalaatti, kurkut, tomaatit, persiljat, pinaatit, tankoparsat, tältä väliltä niin kuin kaikki. Joo. Perusrehut oikeastaan. Plus siihen kun lähtee lisätään ne superfoodit, niin siinä on ihan hyvä annos kaikkea. Kyllä, joo. Kyllähän siitä tulee, noista superfoodeistahan tulee ihan sikana niin kuin kaikki. Sen takia niin kuin monet aina, tai kun pyytää perustelemaan, että minkä takia niitä pitäisi käyttää, niin nehän on niin kuin erityisesti urheilijalle niin kuin ihan sikahelppo niin kuin lähde saada hirveän suuri kirjo niin kuin kaikki vitamiineja, hivenaineita, antioksidantteja ja tämmöistä näin. Kyllähän se joutuisi niin kuin älyttömät määrät niin kuin lappamaan sitten tavallaan noita niin kuin ihan tavallisia kasviksia niin kuin sen sijaan, että jos otat niin kuin vaikka viherjauheesta tai jostain, niin kuin, ne on tosi helppoja lisiä sitten. Ja siinä ei korvaa, mutta lisää. Joo, ja helpottaa hirveästi kuidun saanti kaikki, että saa varmasti riittävät määrät. Niin, joo. Kaikki suojaravintoaineita. Kyllä. Kato, näähän meni hienosti. Eikö se ole ihan ok? On, joo. Ainoastaan, katsot, että tää on se veijari kyllä, että täältä tulee niinku persiljat ulos, mutta ei se haittaa, kun nostaa sen värin. Se on se harjoittelukappale. Joo. No, niin nää on tosiaan, niinku, tää on tosi kätevä tää höyryjuttu. Nää voi vaan heittää niinku tänne näin. Samoin niinku, yksi mun ystävätär
inhoa yli kaiken seitin hajua, mutta se rakastaa seitiä, niin se vetää seitit tänne höyrykääreeseen, niin ei haise. Ja, niinku, se saa kätivästi tuossa noin niinku sit. Se on kyllä monelle toi kalansyöminen dieetillä kanssa on huomannut, että se on semmoinen inhokki. Osa ei voi vaan sietää, vaikka olisi kuinka nälkäinen syödä kalaa. Niin. Et sen kanssa joutuu vähän taistelemaan, että saadaan joku syömään dieetillä. Joo. Onko sulla muuten paljon nyt kisavalmennettavia? Nyt ei taida olla kuin 2 kappaletta. Joo. Että oli alun perin hieman enemmän, mutta ei nyt ihan kaikkiin maaliasti tuu menemään nyt. Mutta ihan järkevät syyt on kyllä siihen, että tavallaan, mutta nyt on kisoihin varmasti kyllä on nyt 2 kisavalmennetta, jotka hoitaa hommansa loppuun asti. Ja ne, ketkä ei matkaa ihan päättänyt loppuun asti vielä, niin oli järkevä päätös. Joo. Tosiaan, niin se on kyllä semmoinen juttu, mitä teen mielellä, että saa niin ottaa kisavalmennusta nimenomaan. Että joo. Siihen se oma rakkaudesta lajiin. Niin. Teet sä sit paljon niinku treenejä niitten, oot sä niinku paljon tavallaan iholla siinä niinku koko ajan vai onko se enemmän sitten niinku etävalmennusta? No sanotaan näin, että tämmöstä. Voila. Tää ei vielä ole valmista suinkaan, mutta siis näyttää aika paljon risotolta kuitenkin, niin kuin jos sillai silmät kierrossa katsoo ainakin. Joo. Mutta noissa kisavalmennettavista niin kertaviikkoon dieetään tapaan kyllä jokaista kisavalmennettavaa, että ihan kuntotsekin merkeissä. Että joo. Se sitten riippuu, että osa haluaa treenejä säännöllisesti ja osa harvemmin, mutta monesti on kisavalmennettavien kanssa ollut enemmänkin se, että se kunto tsekataan ja treenataan ehkä esimerkiksi harvemmin 2 viikon tai 3 viikon välein ehkä, että ei niin tiheästi. Ne on sitten vähän niinku tavallaan edistyneempiä, että ne osaa niinku treenata kehorakennustyylisesti sitten. Joo. On ollut kyllä semmoisia, niinku, että kaikki kisan on lähteneet mukaan nyt, niin ei ole kyllä ollut kukaan vielä semmoinen, että ihan täys aloittelija, koska en mä se kenenkään suosittelisikaan lähtemään kisaamaan ihan tosta vaan ihan hepposin perusteet. Vaatii sen verran töitä kuitenkin siihen lähtöön, että pääsee tiettyyn pisteeseen. Joo. Mä heitin tänne nyt snadisti juustoa joukkoon. Se saa siellä sulaa vähäksi aikaa. Niin ripottele tuohon vielä päälle pikkasen. Eli ne näyttää nyt tältä. Ja sitten siihen vähän päälle vielä maustetta. Ei tarvitse paljon laittaa, mutta vähän. Ja sitten höyrytetään ne tuolla uunissa. Sitten tää onkin koko systeemi valmis. Vähän voi heittää vaikka tännekin joukkoon tätä. Joo. Tässä kyllä kieltänyt tulee nälkä, kun tässä katsoo. Näyttää aika hyvälle kyllä. Joo. Mä alan pikkuhiljaa ymmärtää enemmän nämä ihmiset, jotka maustaa ruokaa. Se on niin hyvän makuisesti oikeasti. Niin, maistuukin jollekin. Mutta se on oikein tavallaan hyvä, että nyt ei niinku pysy tiedostamattomassa tilassa näistä. Niin, joo. Ruokin voi maistua näin hyvälle. Joo, ei, mutta ties, mä oon sanonut monesti niin mun asiakkaille, niin kuin, mitä mä nyt enää muutamia teen, niin kuin ravintovalmennuksia, niin semmoiset, jotka kamppailee niin kuin justiin kaikkien niin kuin mielitekojen kanssa, niin mä aina sanon, että jos kauppaan tulee joku niin kuin vaahtokarkinmakuinen näkkileipä, tai että sen makuvaihtoehtoja tulee koko ajan niin kuin lisää, niin älkää maistako. Tiedätkö, jos tulee niin kuin uusi jäätelömaku, niin älkää maistako. Koska sulla on jo, varmasti jos sä oot 20-vuotiaaksi elänyt, sulla on ihan tarpeeksi niin kuin jo, tiedätkö, variaatio siinä, että mitä on, niin kuin koostaa tavallaan ruokavalioa. Niin aina jos maistaa jotain uutta, niin sit rupeaa sitä tekemään mieli. Se on vielä totta. Kyllähän siinä niin kuin sanoit, niin pitää ruokavaliossa olla sitä niin kuin vaihtelua kuitenkin, mutta se, että niin kuin pitääkö jokaisen jogurtin maistua erille, niin kannet kiinni ja mikroon. Joo, ja tosiaan mä käsin, että itse koen niin maustaa ruokaa, niin sanoin, että kehotan ketään, että älkää maustako ruokaa, että ruoan pitäisi maistua pahalle tai olla niin kuin syödä jäisenä, että se on vaan niin kuin mun hauskoja tarinoita enemmänkin siitä, että se tapa, että ei ole itse niin riippuvainen sitä, mitä se ruoka maistuu. Että, aivan, mutta kukin tyylillään ja itse on vähän tämmönen, sanoisinko, artomainen. Niin, mutta sä sentään kypsennät ne kanat. Kyllä, joo, ei raakana jauhelihan se, että ei saatika kanaa eikä jauhelihaa. Joo. Ei, mutta niinku, siinähän se on just on, että toisaalta taas sitten mä oon itsekin huomannut sen, että jos
on niin kuin ne raaka-aineet on sillä puhtaita ja sä oot jo totuttellut itse siihen puhtaaseen ruokaan. Joo. Ja raaka-aine on hyvä, niin ei se hirveästi niin kuin maustamista ei välttämättä tarvitse. Että semmoinen pieni maustaminen riittää hyvin usein sitten kuitenkin, jolla saa sitten niin kuin erilaista säväystä. Ja sitten se, mitä mäkin valmistan niin kuin jonkun verran justi etukäteen jotain broilereja ja lihoja ja tämmöistä näin, niin näillä mausteilla esimerkiksi niin valmistaa ne broilerit maustamattomana. Ja sitten kun sulla on ne kaikki niinku valmiina, niin sen jälkikäteen vasta niinku lyö siihen mausteet päälle, niin silloin saa aina niinku pikkasen eri makusta juttua aikaiseksi. Mut kyllähän se lihakin, jos sen maustaa etukäteen, niin kyllähän se aina maistuu niinku sitten kuitenkin niinku tai siis niinku tiiviimmin se maku tulee siinä sitten esiin, kun että sen maustaisi vasta sen jälkeen. Totta. Mutta että aina oikopolkuja voi käyttää vähän. Onhan se, että kun menee semmoisen ihmisen keittiön, joka saa ruokaa valmistaa ja saa oikeasti hyvän makusta ruokaa, niin kyllä sitä on itsekin silmät päikin auki, että herran jumala, tällä kuulla maistuu niin hyvä ruoka. Että niin. Itse tottunut tietynlaiseen, niin olisi hyvä, että menee vanhemmille käymään tai siskolla käymään, niin herran jumala. Niin teillä valmistetaan, perhe valmistaa niin sitten kuitenkin ne on kyllä, aina kun menee kylään, siellä on heidän ruokia syömään, niin kyllä on makuelämys. Syötte molemmat kuitenkin Kyllä me sitten paitsi dietillä, kun ollaan sitä eri asiaa, mutta niin. Silloin niin kun offilos mennään kylään, niin totta kai peruskotiruokaa syödään, niin totta kai. No nyt täällä on ollut pari minuuttia, nämä on todennäköisesti niin kuin puolikypsiä nyt. Joo, eli tässä on niin kuin, tavallaan noi reunat tuolta kypsyneet, mutta jos nämä kypsentäisi pannulla, niin mä olisin tässä vaiheessa jo huolestunut, koska pannulla ne reunat myöskin käristyisi hirveän helposti. Mutta nyt kun tää on höyrytetty, niin, niin se ei haittaa, vaikka ne höyryttyisi ne reunat vielä enemmän, koska ne ei niinku ylikypsy kuitenkaan. Ne pysyy aika mehevänä siellä kuitenkin. Eli laitetaan vielä sama pari minuuttia. Joo. Ja sitten mä vähän lämmitän tätä täällä vielä. Tässä aina oppii kyllä uutta asiaa. Voi laittaa kaneetti tuonne mikroon, että niin. Täyttää sen persiliaa ja basilikaa. Semmoinen on myös tosi ihana, kun laittaa korianteria, tuoretta korianteria, chiliä, valkosipulia ja sitten mä laitan itse inkivääriä joskus vähän, niin se on tosi thai-tyyppinen kana. Ja hyvä antioksidanttia kyllä keholla. Kroppa kiittää kyllä siinä. Aivan. Pysyy terveenä. Pieni määrä sitruunamehua tänne vielä, niin ihan vähän hapokkuutta siihen. Mites nyt syksyn suhteen? Sä oot dietillä, se mainittiin jo. Niin oot sä menossa millaisia suunnitelmia siitä eteenpäin? No tai sen suhteen? Kisojen suhteen yritetään tuoda parempi paketti lavalle totta kai. Et sinne, että sanotaan, että on ilmoittauduttu alle 90 ja nyt en tiedä meneekö se painolla 90, tai aina kyllä saa revittyä sinne sen varmasti, mutta onko se järkevää, niin se on eri asia. Postataan nyt SM kautta Ben Vaderiin, että se on nyt se 2 kisaa lauantai sunnuntai Lahdessa. Okei, joo. Se on tämän vuoden plääni nyt, että alustava suunnitelma. Että aina, että se on niinku, tää dietillä oleminen tämmöistä odottavan aika on pitkä, mutta sanotaan, että tähän mennessä taas voisi sanoa, että jokainen dieetti on ollut helpompi, kun se on niinku, tietää, mitä tulevan pitää. Joo. Sun kroppa reagoi niihin ja sillä tapaa jännä, että mä oon joka dietillä pystynyt syömään määrästi enemmän kuin aiemmalla ja päässä silti niinku yllättävän paljon saanut syödä loppuihin kohti ja silti päässyt niinku aina niinku siis suht hyvän kuntoon kuin kireyden suhteen ainakin. Että jotakin on tehty oikein. Mä väitän ainakin siellä puhtaalla ruoalla ja vihreyksellä suuri merkitys siihen ja kehon huolto tietenkin myös. Joo. Miten sä huolat sun kehoa? Mä käyn kerran viikossa hieronnassa, että osteopaatilla pyrin käymään kerran kuussa. Kärriviä. Joo. Että tosiaan kertaviikkoinen hieronta, Erno hieromuoto on meidän Jorssilla ja se on ihan pakkarihierolla vuosia ja osteopaatti on meidän tiimillä. Team Victoria on Jere Linjaho. Sillä käyn tosiaan kerran kuussa keskimäärin. Joka päivä putkirullakset ja venyttelyt kuullaan päivittäiseen ohjelmaan. Se on kyllä semmonen, niin kuin, mitä mä oon korostanut. Että pysyy ylläpä. Ei ole niin yksikään
paikka ei ole katkennut treeniltä sekä mitään jouduttu leikkaamaan muuta kuin kyynärvarret. Että Joo. ja sekin on vaan, että ei mikään accidentti salilla tai muuta, vaan että lihaskalvot niin kireät, että oli ihan lepokipua, piti leikata kalvot auki. Joo. Mutta ei ole niinku justiin mitään haavereita sattunut sitten. ei niinku ole, mutta revennyt mikään vaikka. ei se kummempaa, että pieniä tommosia, mitä varmasti kaikki salilla maasta vedossa vähän jos mennä alaselkään ja penkissä vähän rinnassa vähän nipannut, mutta semmoisia juttuja, missä on päässyt parilla viikolla ohitte, että Joo. ei ole vaatinut mitään niinku leikkauksia tai sairaslomia tällaisia juttuja, että on onneksi tapahtunut. Mites noi kansainväliset kilpailut, kutsukilpailut tai tommoset niinku Arnoldit ja nää, että ootko sä semmosia ajatellut niinku? Kyllä se nyt oli mielessä niin Arnold ja Vaderin. Mä ajattelin, että nyt olisi niin tuolla, että Lahdessa olisi Vaderit ja sunnuntaina, niin mennään sinne SM:n jälkeen. Joo. Se on tämän vuoden plääni tavoite. Että kyllä se Arnoldikin kävi mielessä tuossa, mutta mä kallistuin sen Vaderin tänä vuonna. Ja jos rehellisiä vielä ollaan, niin haluaisin käydä leikkauttamassa noin mun suonikohit pois mun oikeasta jalasta. Joo. Ne on aika rumat, niin mä haluaisin lähteä tonne Arnoldista esittelemään. Joo. Ne on leikattu pois. Joo. Toivottavasti näkee sut siellä kyllä. Niin kyllä varmasti se, jos ei tänä vuonna joku toinen vuosi. Tossa on toi risotto nyt. Sen näkee tuossa lautasella ehkä vähän paremminkin. Mä ottaa itselleni tästä niin vieraskoreesti itselle ensin. Ja koska mä en ole dietillä, niin mä voin syödä vähän enemmänkin ja mä voin syödä sunkin annoksen. Nämä kanat on nyt tosi hyvän kypsiä. Ja niin kuin näette, niin pannulla, jos ne olisi ollut tai siinä vaiheessa jo kypsintynyt, kun mä otin sen puolesvälis pois, niin nämä olisi aivan palaneet nämä reunat, mutta höyrykääressä se ei haittaa ollenkaan. Et se on tosi kätevä, ei tarvii niinku seisoskella pannu tai vahtia ollenkaan. Ja tämä on semmoinen ehkä niinku hyvä silloinkin, jos sä niinku oot unohtanut valmistaa sen kanan tai ei olekaan jäistä kanaa, niin, niin tämä on tosi kätevä, tulee niinku nopeasti toi. Ja yllättäen nopeasti kyllä valmisti, joita kieltämättä oli toi koko boksi kokonaisuudessa oli ihan uusi juttu. Niin joo. Täytyy laittaa tätä listaa, kauppalistaa tuommoinen. Joo, näitä on eri kokoisiakin, mutta kyllä tämä niin meikäläisille tämä isoin on niin kaunaus on puoliruokaa. Niin Jarikin aina koristelee näillä tuoreilla yrteillä niin tällä laitan annoksella bokseihin. Niin joo, aina tuommoinen pieni persilä tai basilika. Joo, just niin kuin noita. Mulla on lautasessa ne siellä PT-keittiössä salilla meidän siellä oikeasti. Ei suinkaan mistään kuulosta syödä. Joo. Kohti maistetaan. Joo. Thank you. Mun pitää itse asiassa varmaan nyt ensimmäisenä niin leikata tää kana vielä kertaalleen halki ja katsoa, että se joskus kannattaa niin varmistaa kuitenkin, että se kana ei halua jättää sillä niin medium rareiksi. Mutta oi, että siis mun pitää näyttää nyt kameralle oikein, että kuin mehevän ihanaa tästä tuli. Näkyykö nyt? Joo. Eli jää ihan tommoseksi. Tää lähtee heti koko kello. Joo. Tää on mut tosi hyvä. Joo. Kun mä otan siihen sen kuivuissa kannattaa uuniin, kunnes se siellä tunnissa palaa melkein pohjaan. Joo. Tosi kuivia könttejä syödään, mutta tää on huomattavasti parempaa. Joo. Joo, silloin kun mä keksin tämän niin kanajutun tähän näin, niin mä olin aivan haltioissa. Niin kun mä en tykkää hirveästi, niin silloin kun mä ruunaan itselleni ruokaa, niin mä en tykkää seisoskella niin tuossa lieden ääressä kauhean kauaa. Että mä laitan ne sinne ja sitten mä teen jotain muuta sillä välillä. Mutta joo. Mitäs risotto? Mutta tää kippo tosiaan, tää on erittäin hyvä juttu. Pitää ottaa ihan ehdottomasti tuun hankkimaan tollasen. Joo. Pysyy nimenomaan mehukkaana tää kana. Joo. Ei yhtään kuivaa. Eikä tarvii mitään niin haudutusliemiä eikä mitään. Se on aivan bueno. Tsemppii tosi paljon. Tai eihän sitä tsemppiä tarvii niin kun tietää mitä tekee. Niin. No, se kyllä kiitos paljon. Mutta se piti kysyä vielä niin tästä loppuun, että valmennat sä niin itse itseäsi? Joo, kyllä nyt on. Tässä on, sanotaan, että aina on ollut se niin kuin, miten sanoisin, viime vuonna se oli toi Mäkelän Jarmo mulla takapiruna dietillä. Jamo, joo. Jamo, mä tuli tähän katsoa mun perään vaan siinä, mutta niin itse on kyllä kaikki diettini tehnyt ja ruokan ja aerobisen ja suunnitellut. Että lukuun ottaa ensimmäisen dietin, kun Sami Maaniemi teki, mutta siitä jälkeen niin kaikki omaa käsialaa ollut. Että
kun tuntee oman kroppansa parhaiten ja tietää, miten se reagoi ja miten sen kannattaa tehdä. Mutta se, että siinä on joku sivullinen silmä katsomassa vieressä, että voi vähän nyt kysyä, että kävelenkö kovempaa. Niin, että, just, joo. Onko mä läski vai onko mä laiha. Aivan, joo. Niin semmoisia silmiä on käyttänyt ihan niin kuin sanotaan Pasista lähtien, ystäväpiirissä, Mepasta lähtien, että olenko aikataulussa, näkee kysynyt. Joku sanoo, no oot, okei, hyvä, nyt mä syön tämän viikon samoilla. Joo. Mutta niin vasta valmentaja ei ole. Että. Joo, mutta niinhän se menee, että kun osaa niinku itse tarkkailla, niinku, sehän siinä monella on ehkä, niinku, että se sokeus tavallaan niinku tulee ja sitten ei välttämättä osaa niinku reagoida niihin oman kropan niinku reaktioihin myöskään, että sä nyt osaat kuunnella sitten itseäsi. Niinku joo, sen melkein tuntee nykyään tosi hyvin itsestään, että onko illalla, tiedän illalla melkein mitä mä tulen painamaan aamulla. Joo. Ja mä niin tunnen sen niin hyvin. Joo. Mä oon, okei, nyt on tyhjä olla, huomenna tulee olemaan 96,2. Se melkein pystyy heittämään sen noin. Joo. Että se niinku, just sen syödyn ruokamäärän, onko hiittireeni, onko taas sykkeenlenkki, onko jalkareeni, onko selkäreeni. Joo. Et se on niinku, aika makeeta. Se on ehkä niinku, tavallaan voisi sanoa, että naisilla se kyllä ei toimi tollain. Se on pikkasen haastavampi, että sen on huomannut kyllä ja kuullut monelta. Mutta niinku, itteni kohdalla pystyy niinku sanomaan, niinku, että nyt on niinku liian vähän ruokaa, nyt pitää ottaa yksi päivä vähän korkeampi. Tai että nyt on niinku liian buff, niin nyt yksi low carb päivä tuohon väliin. Joo. Kiitos tosi paljon, kun tulit kertomaan kuulumisia ja sun kanahärdelleistä sunnuntaisia. Et nyt tietää, mä aina sunnuntaisin sua ajattelen. Joo. Ei kiitos, olisi kiva tulla tänne näin ja olla mukana tässä showssa nyt. Että siellä kaikki. Ja oppii uutta näistä kipuista, vähän miten ruokaa sitä maustaa. Joo. Ihan mahtava juttu. Kiva juttu. Moi moi. Katsotaan kuka tulee seuraavan kerran sit vieraaksi. Yes. Moi.